Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä. Hyk. Rillivalmis. Kylkiviipale. Ja siinä on savupaprika rupi. On sitten mausteheina. Ja minä uunissa käytin, siinä ne on höyryävän kuumina. Joten otetaanpas tätä haarukkaa rumaan käteen ja sieltä yksi viipale ja ruvetaan sille antamaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Tuoksu on kyllä hyvin miellyttävä. Liha on vaan hyvää. Ei veke tiedä mitä menettää. Tämmöiset kylkiviipalat, siinä on vähän sen sitkeitä, kun tuossa on rasvaa ja ehkä jotain jännettäkin. Tää liian. Tämä maku on kyllä, se on oikein mainio. Vaan kokeilla pistää vähän kylkiviipalen päälle salakuljettaja Laitilan jallupena soosia, että mitenkä sopii. Sehän sopii vallan mainiosti. On kyllä miellyttävä soosi tuo. Pitää pistää vähän lisää jallupena soosia. Mä veikkaan, että tämä puteli ei mulla hirmu kauaa kestä. Kun tulee varmasti käytettyä. No onhan täältäkin jo nyt mennyt jo jonkin verran. Syökää lihaa. Se pitää miehen tiellä ja ehkä naisenkin. Tän nykyään ei saa vissiin enää sanoa ketään mieheksi tai naiseksi. Että ne on henkilöitä kaikki. Ja höpö. Minä sanon, jos haluan. Tämä on kyllä sen verran hyvä, että tätä voisi varmasti ostaa
joskus vaikka uudemmankin kerran. Ja kyllä se pimpsapossu vaan maistuu. Oli missä muodossa tahansa. Ja tässä on 450 grammaa syötävänä. Se on ihan hyvä tämmönen lounasmäärä, kun pelkkää lihaa. Niin. Kaikkia ihmissuosituksiakin tullut nykyisin, että niin lihaa mukaan ei saisi enää syödä viikossa, mitä oli 250 grammaa. Mulla menee aika monikertaisesti viikossa lihaa. Kummallisia on suositukset. Pitäisi mukaan syödä jotain yliprosessoitua härkäpapua ja muuta. Ei saakeli. Semmosia ei lähdetä. Pitäisi panna jallupena soosit niiden loppujenkin päälle täällä. Tämä on kyllä hyvä soosi, kun se ei ole liian tulissa. Tänne vauvasuille ehkä voi olla, mutta itselle ei jallupena liian tulista ole. Mukavasti rasvaakin näissä kylkiviipaleissa. Rasva antaa herkullisen maun. Tässä rupeaa taas pötsi täyttymään. No, eiköhän se tarkoituskin ole. Enää olisi yksi palanen täällä. Nyt tulee suru, kun liha loppuu. Lihasuru iskee. Nyt. No, onneksi mulla tuolla
Ja kapissa vielä lihoja riittää. Tippu vähän mahallekin soosia, mutta onhan se mitään. Tämä viimeisen pala oli vähän tosi sitkeä. Noin. Joo, oikein maukasta kyllä oli, että arvosanaksi tälle 4,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin jo otetaan pieni paskamutsi. Hyppyä. Noi, mukavat päivät. Se on moro.